Tää Norjan reissu on ollut mulle aika pitkäaikainen unelma. Toki onhan mä käynyt huippuvuorilla, mutta itse Manner-Norja, Oslon ympäristöä lukuun ottamatta, oli vielä jäänyt kokematta. Nyt lähdin matkaan ihan siitäkin syystä, että Norjan kruunun kurssi oli suotuisa ja pärjäsinkin kohtuullisella 120 euron päiväbudjetilla. Sisältäen matkat Suomesta Ruotsin kautta Norjaan ja takaisin. Majoitukset, ruuat ja kaiken muun. Ennen lähtöä en juurikaan suunnitellut reissua tai mitä tulisin Norjassa tekemään. Luotin, että kyllä mä Interrail-passi taskussa pääsen ainakin Osloon ja siitä seikkailemaan omaan tahtiini kohti pohjoista. Ihan nuuskamuikkusena pakkasin mukaan myös teltan, makuupussin ja muut leiriytymistarvikkeet, jotta voisin kulkea vapaammin. Täällähän on siis Norjassa yhdet maailman kauneimmista junareiteistä ja toi Oslo-Bergen junareitti on valittu jopa niin kuin maailman kauneimmaksi junareitiksi. Tällä reissulla sitä nyt ei tule koettua, joten jääpähän sitten seuraavalle reissulle jotain. Ja tällä hetkellä mä oon siis Oslossa. Vietin täällä yhden yön ja nyt sitten tänään olisi sitten tarkoitus mennä tuonne Åndalsnäsiin. Åndalsnäs kun sijaitsee tuossa noin vuonojen ja vuorien maisemissa, niin odotan kyllä innolla. Luonnikasta reissua. Siis, mä oon ihan hiton täpinässäni tällä hetkellä. Toi oli siis aivan uskomaton toi junarata tänne Åndalsnäsiin. Siis apua. Siis jos ei mene niin kuin kauneimpiin junareitteihin, mitä mä oon koskaan mennyt, niin kyllä se on ainakin niin kuin todella hyvä kakkonen. Et kova kilpailu niin kuin Tiibetin kanssa. Hyvin pelattu Norja. Nyt ainakin on niinku aika vaikeeta jo niinku uskotella itselle, että miksi ei vaan jäisi tänne ja alkaisi elää täällä. En mä tiedä, että haluanko mä enää ikinä Suomeen takas. Saattoi siellä junassa kerää kyselypalautetta. Tommonen tyyppi, joka sitten palistui suomalaiseksi. Ja no, hän ei ainakaan tätä yhtään helpottanut tätä mun pikkusta kriisiä tällä hetkellä, koska hänkin kovasti vakuutti mulle, että joo, kyllä sun kannattaa muuttaa Norjaa. Että täältä löytyy hyvin töitä ja Joo. Saa nähdä sitten, mihin tää matka tästä vie. Mä toivon, että se päättyy kuitenkin vielä takas Suomeen. Mut en kyllä pistäisi sitä pahaksi, vaikka tännekin jäisin. Käy kyllä hiukan kateeksi näitä ihmisiä, jotka asuu täällä joka päivä ja saa aina herätä näihin maisemiin. Saataanpahan itsekin miettiä tätä näin, jos se nyt heti sijoituskohtana ja ainakin eläkepäivillä sitten loppusijoituskohteena tänne.
Mä kerkesin jo. Joka innostuu, että kun meillä on tällä hostellissa oma sauna, mitä saa vapaasti käyttää. Mutta en sitten muistanut, että nyt ollaankin Norjassa eikä Suomessa. Täällä on tämä kädenlämpöinen huone, jossa tosin ei ole niin mitään millä heittäisi vettä tuohon noin kiukaalle. Et kiuas kuitenkin löytyy, mut no tää on tämmönen kiva pikku lämpöinen koppi. Status update. Löytyy tämmönen pikkuinen resimitta. Tällähän mä saan heitettyä löylyyn. Eikö testi? Ondausnessistä matka jatkui kohti Koillista. Edellisellä junamatkallani olin saanut penkkinaapurikseni norjalaisen naisen, Ingridin. Vaihdoimme yhteistietoja ja myöhemmin sovimme, että Ingrid tulisi hakemaan minut läheiseltä juna-asemalta. Yllätyksekseni hän vei minut heidän suvussa perintönä kulkeneelle mökilleen. Itse mökiltä en julkaise kuvia tai videoita. Voitte varmaan silti uskoa, että tämä oli ehdottomasti koko reissun paras osuus. Juuri näitä seikkailuja, joita ei edes voi etukäteen suunnitella ja joita ei rahalla saa. Miljöö oli aivan uskomaton. Vuosisatoja suvulla kulkenut maatilamökki perinteisine ruohokattoineen. Minulta ei jäänyt huomaamatta, että tätä paikkaa oli rakastettu. Aikojen saatossa vanhemmat, iso- ja esivanhemmat olivat keränneet luonnosta löytyneitä aarteita osaksi sisustusta. Paikasta kuohui lämmin henkisyys. Teimme lyhyen kävelyn Ingridin lapsuuden maisemissa, jonka jälkeen sain nauttia lisää luonnon rauhasta yön yli mökillä. Oli niin rauhallista, että sattuipa illalla hirvikin kävelemään pihaan. Vielä ennen lähtöä Ingridin isoäiti tarjosi itse leipomaansa perinteistä kahvileipää, lefseä. Tämän kokemuksen ja kaiken kohtaamani ylitsepursuavan vieraanvaraisuuden jälkeen jatkoin kiitollisena, mutta haikein mielin kohti Trondheimia. Olen vakuuttunut, että tulen muistelemaan juuri kokemaani seikkailua ja kohtaimista Ingridin kanssa lämmöllä. Maaseutuidyllin jälkeen Trondheim tuntui aivan liian kaoottiselta, meluisalta ja sieluttomalta paikalta. Kohdalle sattunut sadepäivä antoi vielä ylimääräisen tekosyyn jäädä hostellille, juttelemaan muiden reissajien kanssa, lukemaan kirjaa ja kirjoittamaan ajatuksia paperille. Nyt viimeistään oli selvää, että minun on päästävä yksinäisille vuorille ajattelemaan lisää. Jos mä haluan ajatella kuten nuuskamuikkunen, niin kyllä mun tarvii myös toimia kuten nuuskamuikkunen. Suunnittelin 2 päivän vaelluksen ja varasin siihen aikaa 3 päivää. Ihan jo siltä varalta, jos sääolot muuttuisivat yllättäen. Samalla varmistin, että mulla on tarpeeksi aikaa pysähtyä ja ajatella. Olinhan jo huomannut, että nyt olin saanut ajatukseni pois arkiympäristöstä. Yksikään ajatus tai sen osa ei ollut enää Helsingissä, vaan koko kognitiooni kulki matkassa mukana. Nyt ja tässä hetkessä. En muista kenen viisaan lausuma tää oli, mutta itse asiassa kävelyretket pitäisi suorittaa yksin, koska porukassa kävelyretket parhaimmillaankin muistuttaa lähinnä eväsretkeä. Sillä on aina joku tavoite, päämäärä jonnekin, eikä siinä samalla tavalla pääse olemaan omien ajatusten kanssa yksin.
Itse asiassa tämmöinen jalkapatikka on myös yhdenlainen meditaatio. Ja kyllä mä nyt alan ymmärtää niitä pyhiinvaeltajia, että miksi he lähtevät kauas kotoa miettimään filosofisia ja etsimään itseään ja tulemaan uskoon. Ehkä tämmöinen hidas ja joutilas matkailu muutenkin muistuttaakin enemmän pyhiinvaellusta kuin ehkä semmoista niin kuin lomamatkaa, mitä niin kuin monet nämä pakettimatkat on. Ja oikeastaan niin kuin lentämällä, kun menee nopeasti paikasta toiseen, niin ei siinä pääse samalla tavalla oikeastaan niin kuin pyhiin vaeltamaan, vaan se on lomamatka jonnekin kauas. Eikä siinä niin kuin siitä matkasta itsessään ehkä osaa nauttia samalla tavalla, mitä tälleen hitaasti maata pitkin. Ja mikäs hitaampi ja joutilaampi tapa olisikaan matkustaa, kuin tälleen rinkkaselässä jalan näitä aika hiton jyrkkiä rinteitä. Jonain päivänä mä tuun kyllä vielä kiroamaan nämä Norjan mäet ja vuoret, koska täältä on vaikea löytää oikeastaan yhtäkään semmoista helppoa vaellusreittiä, missä ei olisi niin kuin juurikaan nousuja ja laskuja. Tää nyt oli yksi helpoimmista, mitä mä löysin. Mut kyllä tässäkin saa ihan puurtaa. Täytyy sitten vaan muistaa levähtääkin välillä. Joo. Lisää ajatuksia kohta. Jatketaan jalkameditaatiota. Tästä pisteestä eteenpäin mobiiliverkot lakkasivat toimimasta, joten olin sääennusteiden suhteen omien aisteeni varassa. Hätänumeroonkaan en saisi tarvittaessa yhteyttä. Stuntti seis. Nimittäin kun katson tuonne horisonttiin, niin siellä näkyy jo vuorten takana tummia sadepilviä, joten matkasuunnitelmamme on palata takaisin päin, koska tähän suuntaan, missä mä tulin, on vähemmän kalliota, mitä on tiedossa edessäpäin. Joten nyt lähdetään sadetapakoon taaksepäin. Pääsin vihdoin pois tuolta noin paljolta kalliolta ja tulin tähän näin Varjosaan paikkaan hetkeksi huilaamaan jalkojani ja syömään jotain suolasta ja juomaan vettä. Ei taksa sitten paremmin. Koska tässä pienen sateen uhan alla en nyt viitsi ruveta kokkaamaan, jos yhtäkkiä sitten tuleekin sade ja sitten pitäisikin pistää leiriäkkiä pystyyn. Ja
Tämä paikka tässä voisi ehkä muuten olla hyvä, mutta kun en tätä ympäristöä paremmin tunne, niin mulla ei ole kyllä mitään aavistusta, että paljonko toi nurmikko tuossa tulee sitten tulvimaan, jos sataa oikein kunnolla. Pahimmassa tapauksessa voisi kastua kaikki tavarat, joten siihen en telttaani kyllä jätä. Sieltä se sade olisi ihan just tulossa. Etten hetkeäkään liian aikaisin ainakaan tätä telttaa saanut tähän näin. Sopivan paikan etsimisessä meni jokunen tovi. Mä halusin, että täällä on myös puro suht koht lähellä. Kävin itse asiassa just peseytymässä siinä. Mutta tärkeintä tässä on kuitenkin se, että sieltä saa sitten juomavettä ja vettä myös kokkaukseen. Mä tässä nyt koitan tarkkailla, että mitä tälle säälle oikein käy. Sinänsä mielenkiintoista, että täällä puolella paistaa aurinko ihan kuin täyttä päivää, mutta täällä puolella sitten on luvassa sadetta. Huomenna kuitenkin olisi sitten tarkoitus palata taas tonne noin sivilisaation pariin. Tai ainakin tuohon noin lähimpään telttakylään, jos ei muuta. Katsotaan kauanko mä täällä viihdyn. Ja näin mä oon nyt vihdoinkin tullut siihen pisteeseen, että mä oon saapunut mun viimeiseen kohteeseeni tällä Norjan puolella. Ja ei, vaikka tää on kirkko ja tuossa vastapuolella on Valhalla-puisto, niin ei, mä en pääse ihan vielä haudanlepoon. Vaan itse asiassa tää on ruotsalainen merimieskirkko, joka majoittaa tuolla kellaritiloissaan niin meri- kuin myös maamatkaajiakin. Ajattelin, että tää voisi olla ihan hyvä loppupiste tälle mun matkalle. Tää on ainakin antanut semmoset hyvät rauhalliset vibat, tarpeeksi aikaa mietiskelyyn ja tän koko aika intensiivisen matkan prosessointiin. Hitaassa ja sopivan joutilassa matkailussa on sekin hyvä puoli, että ihan suunnittelemattakin tulee törmänneeksi sellaisiin ihmisiin ja kokemuksiin, jotka lento- ja pakettimatkoilla olisi reissaajalta täysin piiloksissa. Vastoinkäymisiinkin toki törmäilee välillä, mutta niiden sietäminen ja niihin oikeanlainen suhtautuminen on avain onnistuneeseen reissuun. Senkin olen huomannut, että kaikkialla, missä olenkaan reissannut, olen aina tarvittaessa saanut apua paikallisilta ja muilta reissaajilta. Yhteisö ei todellakaan ole kuollut. Täytyy kyllä nyt sanoa, että vaikka tälleen kesken reissu on vaikea oikeastaan muodostaa minkälaista mielipidettä tälleen objektiivisesti, niin kyllä mä uskoisin, että tää reissu menee ihan kirkkaasti noin top 3 reissuihin, mitä mä oon tehnyt. Että täytyy kyllä kiittää tästä reissusta kaikkia kohtaamieni ihmisiä, kaikkia ihania onnistumisia ja myös epäonnistumisia. Tää on ollut aikamoinen kasvattava matka mulle.
tekisikin mieli jäädä tänne yksinäisille vuorille, koska onhan nämä näkymät aivan niinku mielettömät. Jatketaan.